Ismon kanssa ajelulle. Ollaan täällä Alastaro. Ja tehoja on nostettu ihan huolella. Täällä on tämmönen tosi kiva suora, missä voidaan vähän käydä tykittelee. Ei se kyllä ottanut sitä mun asetusta. Eli edelleen 24 ampere. Otetaan sitten käynnistää uudestaan. Vittu oikeesti, kyllä tuntuu kun paikaltaan lähtee tässä hiekalla. Niin vittu tää tuntuu ihan hullulta. Joo, siis kelaa vittu 52 voltin akulla, kelaa vittu tuplat tähän. No jee. Vittu oikeesti, holy shit. Tää kulkee ihan hullu hyvin. No kyllä. No moottori kyllä lämpee, 77. Paljon se kehtaa, 80 varmaan 90. Varmaan joo, mut sit se ottaa ampereet nyt 130, et ei se sen enempää. Okay. Tai me ei kattoo oikein, toivottavasti näkyy kameralla sitten, et näkee vähän paremmin. Mut niinku tuntuu ihan semikreisiltä. Mene vaan aikaa, niin mä tuun sun perästä vielä kiihdetään tästä silleen. Niinku eteenpäin? Joo. Joo! Joo! Mikä meni pakko? Ei mikään, kun se on toi... No noin... Mä unohdin laittaa lisää teippiä. Mun piti laittaa tohon... Oh my god, mikä haju. Jee, kyllä sä tuli läns kipinöit ihan huolella. Tuliko se tästä edestä? Moottorista, joo. Oh! Oh my god. Baskoinks mä tän jo nyt? Kun mun mielestä niinku täältä lensin laitan. No mä mietin, että tuliko se tästä edestä, kun siis... On se kyllä mahdollista. Jaa, sieltä vai? Joo. Terve! Missä mun puhelin? Sieltä, sitä mä mietin. I have a bomb. I have a bomb. Oh god, hyvä tubekontsa. Kyllä. Laitetaan tää akku pois päältä. Joo, ehkä. Fucking hell, man. Joo. Aivan. Sitten mä vähän mietinkin, että ottaaks ne niinku jossain vaiheessa yhteen, olisi pitänyt tehdä ehkä enemmän tilaa tohon. Tai sitten niinku laittaa ne enemmän erikseen. Ihme toi. Mut siis niinku sulis ne yhteen vai? En mä usko, että ne suli yhteen. Sen pitäisi varmaan vaan Sun pitää ehkä hakea muuten paku. Kun mä mietin sitä, että jos tän niinku ottaa tolla. Kun siis tämähän on tavallaan, ainakin pitäisi olla ok. Kun ei se tarvis olla kun noi niinku liittimet pitää vaan saada toisistaan irti. Itse asiassa nehän saa tässä. Niin. Otetaan nyt ekana tää pois. Niin ainakaan
räjähti. Ui. Siis. Se oli vielä viimeiset varaukset kontrollerista. Niin. Aika hyvin kyllä kestää nämä liittimet silleen. No ei edes kovin kuumaa. Ottaaks ne vielä? Joo. No varmaan. Saa nähdä, mitä veikkaat, kuinka yhdessä ne on. No jos sä pidät tosta ylhäältä, niin sitten... Oh my god, onks tää niinku juuttanut vähän? No ei nyt enää pitäisi iskeä kivinä. Vittu, toivottavasti se tuli kameralla sitten ne kipin kanssa. Okei, näillä. Ihme jos kontrolleri ei hain. Hui vittu, kato! Se eli ne otti rungon kautta yhteen. Niin joo, se on kato. Mennyt läpi siitä. Niin. Joo, se on mennyt läpi joo. Oh my god, vittu tossa on niinku ihan savu näkyy. Niinku tässä on niinku tommonen niinku, tiiäks tonne tullut tommoista sähkösavua niinku tohon. Joo, se on ihan leimahtanut kunnolla. Ei. No mut tätä varten on hyvät BMS-asetukset. Jep. Koska sehän on... Toisaalta en tiedä, toi kontrollihan voi olla kyllä sökönä teknillisesti. Mut toisaalta se oli kyllä päällä vielä. Niin, ja mä sä ajoit vielä sen jälkeen. Niin. Mä veikkaan, että se varmaan veti vaan tolla BMS:n Niin, että se oikari niin, ainakin sillä se pitäisi ottaa. Niin, koska mun mielestä mulla on se 0,2 millisekuntia laitettu. Okay. Mut ihme, että se ei sammuttanut sitä heti silti. Niin. No ei oo aina ihan full-proof. Niin. No akku ainakin toimii. Kaikki on silleen niinku itse asiassa yllättävän hyvin nonkovarasituksen jälkeen 0,006 volttia vaan kennoirot. Ai mä en jotenkin tajunnut, että siis mä niinku jotenkin ajattelin, että ei sit on niinku rungon kautta ottais. Mut vittu. Mua kuumottaa itteeni sama, kun mulla menee tästä ja toiselta puoleen, niin mulla on maakohdassa nyt pultti, niin jos toi hajoaa sillä lailla, että se ottaa runkoon, niin mulla on ihan sama tilanne. Niin. Mä oon pakko hakea pakko sitten. Niin, joko silleen, tai sit ois nakannut sen tohon kyyntiin ja ois jalan boostannut, sä joudut kekkiä täällä yhyttysten syötävänä. Mä laitan kypärän päähän, niin ei se haittaa. Mä koitan olla nopea. Ei tarvi olla turhan nopea. Joo. Ei tästä oo pitkä matka kuitenkaan, niin ei se haittaa. Vähäks läppä? Oh my god. Tulee olemaan kyllä aika jännää, että onko toi kontrolleri rikki vai ei. Mä en usko kyllä, että se ois. Musta tuntuu, että se olisi hajonnut heti. Ja musta tuntuu, että se olisi itse asiassa syttynyt palaa. Koska jos se olisi oikeesti ottanut niinku kunnolla kuumaa, niin tuntuu, että se olisi niinku varmaan vetänyt silleen ihan huolella. Mutta mistä sitä tietää? Kun mä pelkäsin, että ne olisi ollut noin face-johdot, mutta eihän ne olisi edes kipinöinyt. Niin. Mutta joo. Mitä vittua, kuin läppä oikeesti. Oh my god. Ois vissiin pitänyt laittaa sitä teippiä sit siihen kuitenkin. Ehkä joo. Fucking. Kädessäkin hetki sitten. Fucking hell. Voi käydä hakemaan. Joo, käy hakemaan, mä odottelen. Jos ei oo 20 minuuttia näkynyt, mä ajan huomioon. Nyt laitetaan tauolle ja sit otetaan, kun Ismut laitan takas. No niin, ja kyyti saapuu. Tässä mä toivon, että mitään on. Niin, en mä usko ainakaan. Ei kai tommosesta shortista pitäis niinku... Mä tiedän, että yhdellä tyypillä on mennyt niinku kontrolleri tosta, mutta mun mielestä se nyt ei oo ihan sama asia. Tavallaan kun siis kun se oli kontrolleri ulkopuolella, niinku, ja se on niinku tavallaan enemmän akun puolella oleva shortti, niin ei siinä pitäisi olla mitään. No, ei se mitään. Jos se nyt on käynyt nyt fiksaa, niin mehän ehditään kuule lähteä uudestaan ajolle.